Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin joulukalenteri 2023 pariin. Tänään luukussa 22 pelataan Mega Man The Sequel Warsia. Mikä ihme on Mega Man The Sequel Wars? No, alun perinhän Mega Manejä ei ole Sega Genesiksellä alun perin julkaistu kuin yksi ainut Mega Man peli ja se tunnetaan nimellä Mega Man Wily Wars. Joka sisälsi siis Mega Man 1, 2 ja 3 Sega-versiot sekä sitten erikoisen pelimuodin Wily Towerin. Niin Mega Man The Sequel Wars on käytännössä Mega Man 4, 5 ja 6 Sega-remasterointi, jos tän nyt voi sanoa jotenkin järkevästi. Mutta tässä Mega Man The Sequel Warsissa on tällä hetkellä ainoastaan yksi Mega Man-peli tällä hetkellä valmiina. Ja se on Mega Man 4, ja tätä kutsutaan tätä versiota Sequel Warsissa kutsutaan nimellä Episode Red, eli episodi punainen, joka siis käsittää vaan Mega Man 4. Erikoisuutena tässä on se, että tässä pystyy Mega Manin lisäksi pelaamaan pelin myös Protomanilla ja Rollilla jopa. Ja tänään joulukalenterissa mä ajattelin pelata Rollilla Mega Man 4 Sequel Warsista. Mä olen tämän jo kerran läpäissyt Mega Manille, mutta mä en ole kokeillut Rollia ollenkaan, joten tässä joulukalenterissa kokeillaan miltä Roll tuntuu ja miten hänen näkövinkkelistä nähdään Sega-remasteroitu Mega Man 4. Mega Man on ollut joulukalentereissa aiemminkin mukana. Vuonna 2019 oli Mega Man 10 Endless Target ja 2021 pelattiin Mega Man Maker, eli ja 23 jatketaan tätä fanitekelin linjaa sitten Sequel Warsilla, eli jatkosodalla. Tuo suomennetaan jatkosodaksi. Katsotaas miltä tää peli näyttää. Mega Man 4 on eniten pelattu Mega Man peli mitä mä oon koskaan mun harrastuksen aikana pelannut läpi, niin Mega Man 4 on pelattu kaikkein eniten, joten on se nyt ironista, että joulukalenterissakin täytyy pelata Mega Man 4, mutta Sega-versiolla, ja tää pelivalikkomusiikki on aivan loistava. Katsotaas mitä tää punainen jakso näyttää. Tää title screen on niin hyvä oikeesti, siis punainen ilta-aurinko, Mega Man 4, A New Evil Ambition. Siis paras Mega Man peli, ei voi muuta sanoa. Sitten New Game, ai täältä sen pysty valitsemaan täältä tätä hahmo. Noni, mä olin koko ajan oikein jäljellä, mutta mä en ollut vaan varma. Difficulty normal, infinite lives, ei todellakaan, full arsenal. Juu, otetaan koko arsenaali käyttöön, koska mä en siis tässä voi nyt käyttää 4, 5 ja 6 aseita kaikissa peleissä, mikä on tosi jännää, niin pistetään se nyt käyttöön ja otetaan roolla. Tuplahyppy pois, airsliding pois. Mä oon siis tuplahypyllä airslidingilla siis pelannut tän ekan kerran läpi ja se oli aika jännää. Booster-sarjan 4, joo. Mennään tällä sitten liikenteeseen. Menu näytti aluksi vähän venytetyltä, mutta nyt ainakin palattiin tähän tämmöseen asetelmaan. Joulukalenterissahan minähän valitsen tämän sitten sokkona, elikkä mä osaan kuitenkin hakata nää kaikki robotmasterit posterilla, että tää ei oo mikään ongelma. Elikkä nyt sitten mennään sokkona ja katsotaan kuka tulee ekana. Mä en vieläkään näe mitään. Ai että se on Ringman! Totta kai se on Ringman. Totta kai, minähän sen nyt joudun ensimmäisenä hoitamaan sitten päiviltä. Mites tää Roll toimii? Hän ainakin huitoo. Okei, mulla on melee-ase normiasena, mutta sit mun pitää laita busteri, jos mun pitää ammuskella. Mut ihan perus Mega Man 4 tää silti on, mutta nyt mun pitää vaan pyyhkiä rinkulat menemään. Au! Nyt ymmärrätte minkä takia se Ringman Stage on niin tuskasen hankala ja mulla on vielä hahmo mitä mä oon tottunut pelaamaan ikinä, niin tää oli pelottavaa.
Onneksi täällä on rangea tällä harjalla, niin ei oo hätää. Siis tän soundtrack tässä Sequel Warsissa on aivan upea, ja nää on kaikki upeasti remixattu, nää kaikki kappaleet. Oi ei. En mä nyt osaa. En mä osaa! Mä oon huono. Mega Man pelit pelannut monia kertoja läpi, mutta... Ei tää toimi! Tää ei toimi halutulla tavalla. Herranen aika. Tää rolli oli vaikeampi kuin mä muistin. Voi ei, mun pitää hakata virtahevot rehellisesti. Ja mulla on vielä yleisö tossa taustalla, mikä on siistii. Okei, toi on hyvä tietää, että saa vähän avitusta. Ai, sieltä tuli suoraan virtahepo niskaa. Totta kai se vähän sattuu. Ai niin, mulla on koko arsenaali käytössä. Mitä helkkaria? Mä unohdin, että mulla on koko asevalikoima käytössäni niin ja mä yritin olla rehellinen. No, hei, olisit nyt mennyt sillä, että et käyttäisi näitä aseita, mutta Ringmanstage ei muuta tarvita kuin Flashstopper. Se on semmonen handicap, minkä suostun ottamaan. Ei handicap, kun avitus. Jee. Nyt virtahepo. Sinä et tiennytkään, että minulla oli koko ajan arsenaali mukana. Mitäs nämä muut weaponit sitten? Aha, täällä on lisää näin. Katsotaas. Vaikka kristallaali. Ei, että mä pysty scrollaamaan kuitenkin. Käytetään nyt kaikkia aseita, koska tänään on joulukalenteri, niin käytetään kaikkia weaponeita. Apua. Okei, se on kiva tietää, että kristallaali tuhoo noin pikkukaverit. Se on hyvä tietää. Että tää on hauskaa. Power Stone! Ai että, nyt pääsee näyttämään voimakiviä. Ei vitsi, Power Stone on buffattu. Ei oo Power Stone ennen tämmöseen pystynyt. Hemmetti sentään. Ei oo tosi. Ei, ne on buffannut Chargekikki! Let's go! Chargekik on buffattu! Ei oo totta! Ei oo totta! Miks tää on niin hyvää? Kiva, toi Tango Coilkin on referenssattu suoraan niinku vitosessahan, rassillahan on toi hyppykeppi, bongokeppi tyyppinen systeemi, niin tuota... Kiva, että se on referenssattu myös tähän. Apua. Sitten mä idiootti olin huomannut, että mä olin käyttänyt kaikki Flashstopperit. No, otetaan vanha luotettava Power Stone. Joo, totta, mä en voi uskoa, että Power Stone on näin hyvä ase. Ja Chargekikki myös. Ne on buffannu näit weaponeit, tää on niin hienoo. Jee, yeah, I'm so happy. Te ette tiedäkään paljon tää merkitsee. Ringman tietysti voitetaan heikkoudella. Tää on myös kiva, että heti kun tullaan tähän bossikorridoriin, tulee tää oma musiikki. Tämmönen pieni paha entinen musiikki. Let's go. No niin, Ringman. Yleisö katsoo, se on myös jänskää. Ai, mä olin niin lähellä voittaa. Ei voi mitään. Tää on ollut pelkkää skuffia tää koko kalenterin vähän välillä. Mennään taas takeselektiä, mä valitsen taas randomilla bossi. Mitä sieltä tulee, meikä ei tiedä, mut mä tiedän, että se on yksi robottimestari. Ai että, Skullman. Let's go. Minun lempikenttäni, minun inhokkikenttäni oli äsken ja nyt on mun lempikenttä.
Ja se valikko, mikä muuten valitsen, niin sen mukaan myöskin aseetkin scrollaantuu, että se on ihan kiva, ettei mun tarvi scrollata kaikkiin menuin lävitse. Okei, Windstorm kyllä lähettää. Mä ihmettelin, että minkä takia Windstorm ei lähetä niitä, mutta sitten mä muistin, että niillä on kilvet. Blizzard Attack! Blizzardska hyökkäys. Se toimii, niin kuin se pitääkin. Ai niin, mulla on nää edelleenkin olemassa nää vitsin... koilit ja sun muut, ja mä en käytä näitä hyödykseni. Jatketaan taas kokeilulinjaa. Roll vaan liukuu menemään. Se on kyllä varteutettava, että tän pystyy anglettamaan tän Knightcrosserin. Sitä en oo varmaan koskaan tainnut mainita mun Megaman videossa, mutta se Knightcrosseri pystyy anglettamaan. Mä en tiedykään, että rollilla on tää, se pystyy suoraan hyppäämään tän niinku slaidista. Kyllä se pitäisi niin olla, että tämän harjan pitäisi vahingoittaa takapäin. Jos mä rapsutan liian kovaa, niin sit se on jo damage, eiks vaan? Ei, miksi mä hyppäsin? Näille bossien patterit on ihan erilaiset kuin Nessillä, niin tuota... Mä en oo valmis. Mä syytän sitä, että mulla on moppi mun aseena ja se pilaa mun normaalin räiskinän, mitä muuten harrastaisin. Tällä luudalla saa aika paljon meiskittyä vahinkoa, jos ei muuta. Let's go. Sillä on mitään infoframeja, voi vaan spämmiä ja tekee damagea. Mahtiharjaa. Ja tässäkin Sequel Warsissa on Mega Man 11 tyyliin pystyy testaamaan näitä aseita, mikä on ihan siisti juttu. Ja tää Skullberrylla ihan omat ääniefektitkin kaiken lisäksi, mikä aika siistiä. Sitten toivotaan, ettei tuu samaa kenttää. Padadapadada, meidän kolmas robotmasteri on selvästi robotmasteri! Okei, Brightman. Tää on sikälikin hauskaa, kun mä oon kattonut Rollista gameplaytä, niin mä muistan elävästi sen, että Roll ja Brightman stage. Tässä taas näitä vitosen webeneitä vaikka ihan vaihteeksi. Okei. Tää olikin pelastus. Tää Water Wave. Se paskoo noi toteamipaalut ihan täysin. Overstone! Se oikeesti repi niitä bosseja kappaleiksi. Mä oon niin iloinen, että Powerstone on hyvä ase. Okei. Okay. Sitten Gravity Holdilla vähän kestää. Täältä löytyy sitten kaikki hilut. Tää oli hauskaa. Tässä mikä hätää on, vedetään uudestaan. Ainakin tässä superraho kans. Nice. Nyt tehdään, ei kun itseasiassa ei vielä, se on seuraava screenissä. Eat. Go. Lähin liukumaan vähän aikasi, upsis. Upsista keikkaa. Nyt mä tartten vitosen aseet, koska nyt lähdetään superarolla. Katotaas, mä oon valmis uhraamaan kaiken for the content. Okei. Hyvin se matka. Ei se matka kauaa kestänyt. Selvää. Ainoastaan voimakivet ovat apunani paskomaan tämän lampun. Se on niin siistiä, että se tulee tuolta keskeltä. Nää on hienoja bossientransia, mä tykkään henkilökohtaisesti. Okei, ei tuo taida tehdä mitään tuohon. Oh no, ammu sinne. Ei! Okei. Okay. Charge-kikki ei ollutkaan tarpeeksi vahva voittamaan Brightmania. Rain flashit. Sinne meni. Siistit tytöt ei kattele räjähdyksiä.
Tota vielä yksi kenttä. Ringman, Skullman ja Brightman on hoidettu tästä parin valjakosta. Jos mulla on tähän luottamista, jos me ollaan menty nyt silleen, että Brightmanin jälkeen ollaan skipattu Farrowman, mut menty Ringmaniin, ollaan skipattu Dustman, mut menty Skullman, ollaan skipattu Diveman, niin loogisesti viimeinen kenttä, mihin mä lähden, on Drillmanin luokse. Ja nää introtkin on kans tosi hienoja. Koska mä oon nyt pistänyt silmät kiinni aina kun mä oon nähnyt nää introt, niin mun on pakko sanoa tähän vaiheeseen, että ne on hyviä. Legendaarinen Drillmanin stage. Tästä on karkeloitu hienoja kappaleita. Varsinkin Hollow Knight Strips. Ja mun mielestä Drillmanilla on hyvin underrated biisi koko Mega Man 4. Nekin tässä nyt vielä näillä viimeisillä aseilla, mitä ollaan kokeiltu. Star Crashia en oo kokeillu. Mut miten vähän paljon sekin nyt eroaa sitten. Jee. Yeah. Mä tykkään tästä liukumisominaisuudesta kovin paljon. Aseetkin vaihtuu. Beat! Nyt sä meet tappaan tykit, joita mä en ikinä saa tuhottua normisti. Tango Pongu. Kiva, että on Mega Manin värsiä nää pyörivät veikkoset. Niitä ei kyllä pysty tuhoamaan, ei sitten millään. No! Siis ei näitä tuhota rollilla, ei. Paitsi nyt. Pystyyks Centaur Flashilla tuhoamaan noita kiviä? Pystyy, okei. Okay. Se on ihan hyvä tieto omistaa. Silver T-tä mä en oo käyttänyt vielä yhtään. Au. Vielä kun se ehtis tuhota vähän kiviäkin. Ja tommonen kaarassa lentävä tomahawk voi mitään tehdä. Loppupelleily. Ollaan pelleyty ihan liikaa. Pidän tosta liukuhihnatuotannosta, kun tuolla on Monument-väliitä. Kanniskellaan täällä menemään tuolla liukuhihnoilla. Sinne meni. Yks HP! Ei ollut edes lähellä, eikä tullut edes hiki. Aika hauska. Aika hauskaa, sanon minä. Noi että, kyllä tää on niin kiva. Roll on niin kiva, kun siellä voi tehdä suoraan slidesta pitkiä hyppyjä ja... Ai että, tykkää. Täytyy ehdottomasti pelata tää ihan legitistikin rollilla läpi tää peli, ilman että käyttää näitä kaikkia aseita. Mut tuli pahan soukeensa tuu kuinka rikkinäisiä niinku Charge Kick ja Power Stone. Ihan älyttön buffaus. Tangokin saa jotain. Sinä sait Tango Jetin adaptorin. Jee, yeah, hyvä kissa. Good cat. Let's go. Ai että. Hei ihmiset. Me voidaan päättää näihin kuviin ja tunnelmiin tämän kertaan joulukalenteri. Mega Man 4 tuntuu hyvältä sekakeneisiksellä ja Roll tuntuu kivalta hahmolta. Nämä aseet vaikuttaa tosi hyviltä. Siis nyt tuntuu, että oikeasti niitä on buffattu ja mä en malta odottaa, että mä pääsen pelaamaan Sequel Warsissa Mega Man 5 ja 6. Nelosen mä oon tosiaan pelannut läpi. Niin odotetaan, koska tulee Episode Blue ja Episode Yellow, jos niillä nimillä nyt voidaan kutsua näitä 5 ja 6. tulevaa osaa. Hyvää kannattaa odottaa. Musiikit aivan loistavia. Vitosesta ja kutosesta on muutaman kappaleen kuulu, mitä siitä on etukäteen jo annettu. Niin ai että. Maistuu hyvältä. Maistuu tosi hyvältä. Mutta joulukalenteri jatkuu huomenna seuraavalla luukulla. Meillä on enää 2 luukkuu jäljellä. Yli huomenna on jouluaatto. Voi ei! Tämä seikkailu päättyy kohta. Mutta mitä löytyy toiseksi viimeisessä luukussa? Sen näette huomenna, kun katsotte lisää joulukalenterin 2023. Huomenna nähdään toiseksi viimeisessä luukussa, ja se on mun puolesta. Moro! Yes!